keskustalle jokainen on tärkeä. Meille on tärkeää, että ihmiset saa itse valita oman asuinpaikkansa ja he voivat luottaa siihen, että siellä palvelut toimii. Se, että kirjastoissa on hyvä valikoima, se, että päivähoito on laadukasta ja peruskoulut hyvässä kunnossa. Se, että lääkärin pääsee nopeasti ja vanhusten palvelutalot on toimivia. Näissä kaikissa on kysymyksessä arjen lähipalvelut ja se on huolenpitoa huomennakin. Sen puolesta keskusta haluaa tehdä työtä.